Lyö kynällä paperille. You are here to find our target. Bring them to the extraction point. Niin, niin meinaaks sä niinku Last Days of Humanity? Siellä se targetti on. Target located. Kuoli. Bring them in. Kato oikea suunta lähi vielä menee. Oi oi. Captive back at base. Your part is done here. Come. Oi vi. Hop. Pidetäänkö teillä tauluja? Meillä ne pysyy kutana. Hehehe. Saatana, kun täältä tuntuu kylmältä tää kone. Tää tuntuu ihan vitun kylmältä. On!